Morjesta vaan kaikille ja tervetuloa uuden Lentostorin pariin. Mä oon täällä Trootin studiolla, Vision studioilla, missä visiota kuvataan. Ja tää sopii mun mielestä hyvin paikaksi tähän aiheeseen. Eli mä ajattelin nytten kertoa vähän omia mielipiteitä ja näkemyksiä mediasta ja median suhteesta ilmailuun ja ilmailun suhteesta vähän mediaan. Käydään muutamia juttuja läpi. Ilmailulla ja medialla on aina ollut semmoinen spesiaali suhde mun mielestä. Siitä lähtien jo, kun Wrightin veljekset Pohjois-Carolinassa Kitty Hawkin kukkuloilla 1903 lensi ensimmäisen kerran lentokoneella. Niin siitä lähtien median kiinnostus ilmailuun ja lentämiseen on ollut valtavaa. Ja lentäminen perinteisesti on tämmöinen hyvin mediaseksikäs ala, mitä media seuraa aika tiiviisti. Ja onhan se mielenkiintoista. Ihmismielelle se on valtavan mielenkiintoista, miten tämä ihme eli lentäminen toimii. 500 tonnia painavat vehkeet lentelee tuolla 900 kilometriä tunnissa 12 kilometrin korkeudessa ja kuskaa 500-600 ihmistä paikasta A paikkaan B. On Concordea, on lennetty ääntä nopeammin, on menty kuuhun asti, helikopterit, ilmapallot, kuumailmapallot, gyrokopterit, kaikki tämä, niin se on äärimmäisen mielenkiintoista ja tähän kuuluu paljon tämmöisiä mielenkiintoisia fysiikan ilmiöitä, joita kaikki ei ymmärrä, eikä tarvikaan ymmärtää, mutta sitä kautta niin kiinnostus tähän alaan on valtavaa ja se ehkä näkyy kaikista parhaiten median kiinnostuksena ja sitten tämmöisinä lehtijuttuina ja muina artikkeleina internetissä ja telkkarissa. Silloin kun mä olin lentokoulussa yli 10 vuotta sitten ja seurasin luonnollisesti, kun olin alasta kiinnostunut, niin paljon kaikkea lehtijuttuja, internetartikkeleita, mitkä liittyy ilmailuun, niin silloin ihan aidosti voin sanoa, että välillä ärsytti se tapa uutisoida asioita lentoliikenteestä, että se kiinnostaa ihmisiä, niin siitä kirjoitetaan, mä ymmärrän, ja toimittajat tekee siinä mielessä oman duuninsa, koska halutaan näkyvyyttä omalle julkaisulle, se on täysin fine, luonnollisesti, totta kai. Tämä ei ole siis kritiikkiä toimittajia kohtaan yleensä. Mä arvostan itse asiassa heidän ammattia silloin, kun se on hyvin pätevää ja laatujournalismia, eikä semmoista niinku revittelyä. Mutta anyway, niin muistan yhden tapauksen, että luin jostain netistä, en muista enää mistä tästä on jo aikaa, niin kerrottiin, että Australiassa oli yksi työntekijä kuollut työtapaturmassa, niin niinkin traagista kuin se on, että joku ihminen on menehtynyt työtapaturmassa, niin niitä valitettavasti sattuu, mutta minkä takia se nousi Suomessa, tämä juttu oli se, että tämä kyseinen työntekijä putosi Sydneyn lentokentällä catering-autosta sen 3-4 metriä alas ja hän sitten menehtyi. Niin tavallaan niin kuin sekin mietityttää itse, että minkä ihmeen takia, mitä lisäarvoa se tuo mulle, että mä tiedän, että joku tuntematon on menehtynyt töissä ja se on tapahtunut vain lentokentällä toisella puolella maapalloa. Niin tämmöiset asiat välillä mietityt, että miksi, että eikö oikeasti ole mitään muuta kirjoitettavaa. Samaan hengenvetoon pitää sanoa, että tämmöisenä pienenä kritiikkinä ehkä, niin sitten myöskin median duuni ja vastuu on myöskin ottaa asioita esille. Ja se on mun mielestä tosi hyvä juttu, eikä ilmailu ole siitä niin kuin tää immuuni, että ilmailusta ei saa kirjoittaa. Totta kai pitää kirjoittaa, jos lentoyhtiöt mokaa, niin pitää kirjoittaa ja pystytään sillä vaikuttamaan ihmisten mielipiteisiin. Ja sittenhän näitä tapahtuu, että kun toimittajat ei luonnollisesti ole ilmailuammattilaisia, ilmailuammattilaiset ei ole media-alan ammattilaisia, niin välillä tulee semmoisia lapsuksia. Tässä semmoinen tarina yhdestä niin kuin jäätävästä virheestä, mitä tapahtui amerikkalaisille toimittajille. Muutama vuosi sitten, itse asiassa 5 vuotta sitten, mä olin Yhdysvalloissa tyyppikurssilla Floridassa ja samaan aikaan, kun mä olin siellä, niin toisella puolella mannerta, eli San Franciscossa, tapahtui Asian Airlinesin lento-onnettomuus, 777 ajoi siihen rantavalliin ja siitäkin on tehty onnettomuustutkinta ja National Geographicilla lento-onnettomuus sarjasta on yksi jakso tästä tapaturmasta, en käy sitä sen ihmeemmin läpi, mutta mikä virhe siellä sattui median puolella, kun tämmöinen onnettomuus tapahtuu, niin sitä tietoa halutaan ja ihmiset haluaa tietää ja media vaan niin kuin yrittää raapia jostakin tietoa ja olla ensimmäinen, joka kertoo siitä ja sitten siinä aletaan tekemään hyvin nopeasti virheitä, kun taas ilmailussa ammattilaiset on silleen, että okei, nyt tapahtuu onnettomuus,
ja ihmiset on pelastettu, ketä pelastettavissa oli. Ja sitten kun on niin kuin sammutustyöt tehty ja pelastustoimet on loppuneet, niin ilmailuammattilaiset alkaa miettiä hyvin rauhassa, että mikä tämän aiheutti. Ja siinä puhutaan niin kuin kuukausien, jopa vuosien niin kuin aikajänteestä, milloin niin kuin ilmailun ammattilaiset alkaa niin kuin kertomaan, että okei, miksi tämä tapahtui. Ja sitten tulee meille lentäjille feedbackia, että okei, tämä oli tämä syy. Voidaan alkaa miettiä, että mitä vaikuttavia osatekijöitä tässä oli ja sitä kautta parannetaan lentoturvallisuutta, että tämmöinen ei uudestaan toistuisi. Niin media-alalla niin tämmöinen aikajännehän ei tule missään nimessä kyseeseen, vaan se on minuuttiaikataulu, se on tärkeää, että joku pääsee ensimmäisenä kertoa jutun. Ja nämä kaksi maailmaa, niin kuin ne ei vaan kohtaa, koska ei voida sanoa niin kuin puoli tuntia tai kolme tuntia tai vuorokausi onnettomuuden sattumisen jälkeen, että mikä se syy on esimerkiksi, vaan se pitää käydä niin kuin perinpohjin läpi, että mitkä osatekijät tähän vaikutti. Joka tapauksessa, tässä Aasianan tapauksessa, niin amerikkalaisen NCBS, eli paikallisen lento-onnettomuus- tai onnettomuustutkintakeskuksen kesätyön tekijä sitten vuoti tämmöiselle yhdysvaltalaiselle telkkarikanavalle tämän Asian Airlinesin lentäjien nimet, jotka oli siellä ollut. Se oli koulutuslento, siellä oli poikkeuksellisesti 4 lentäjää. Ja se vuodettiin sitten julkisuuteen ja toimittajat sitten eivät sitä tarkastaneet sen ihmeemmin ja oli vaan kiire saada se niin kuin ensimmäisenä julki. Ja siinä aletaan oikomaan ja lopputulos on siis tämä. We have new information now also on the plane crash. KTVU has just learned the names of the 4 pilots who were on board the flight. They are Captain Sum Ting Wong, Wee Tu Lo, Ho Li Fuk and Bang Ding Ao. Oikeesti. Toi meni läpi, että noin nimet julkaistiin ja niitä ei ole, nehän ei ole siis oikeita nimiä, ne ei ole oikeita ihmisen nimiä, vaan se oli se kesätyöntekijä siellä ne keksinyt ja ehkä halusi näpäyttää mediaa tai vastaavaa. Mut median rooli joka tapauksessa on todella tärkeetä. Media kritisoi, media arvostelee, media antaa kiitosta. Media nostaa asioita esille ja pitää asioita esillä. Se on tosi hyvä ja se on myöskin hyvä, että ilmailussa näihin asioihin puututaan. Esimerkkinä tuosta reilu vuoden takaa tämä United Airlinesin keissi, että sieltä väkisin poistettiin matkustaja sitten koneesta. Mä oon tehnyt siitä lentostoria aikaisemmin, tsekatkaa linkki. Ja se on niin kuin hyvä esimerkki mun mielestä siitä, että media tekee duuninsa oikein. Ehkä se revittely on liikaa, mutta tavallaan jos mietitään toisinpäin, okei, nykymaailmassa sosiaalinen media kautta sit jokaisella on kännykkä ja kamera taskussa, niin voi ottaa kuvia ja siitä saada heti matskuun, kun tilanne on käsillä, mutta se, että lentoyhtiön täydellinen epäonnistuminen tuommoisessa asiassa aiheuttaa mediamyrskyn, niin se pakottaa lentoyhtiötä myös muuttamaan käytäntöjään. Koska pitää myös sanoa se ihan ääneen, että lentoyhtiöt, varsinkin vanhat lentoyhtiöt, jotka ovat toimineet niin kuin vuosikymmeniä, niin ovat osittain niin kuin myös ylimielisiä. Eli he eivät halua muuttaa omia käytäntöjään, koska tälleen on tehty aina. Hyvänä esimerkkinä halpalentoyhtiöiden tulo markkinoille on pakottanut vanhoja lentoyhtiöitä, perinteisiä lentoyhtiöitä muuttamaan lippupolitiikkaansa, hinnoitteluaan. Niin se on hyvä juttu. Ja siinä mielessä mediankin niin kuin osallistuminen ilmailun tavallaan ylläpitämiseen mediassa ja ihmisten niin kuin jutuissa, niin se on mun mielestä hyvä juttu. Toki aina voi miettiä, että minkälainen pikku kainalojuttu jossakin, joku pieni marginaalinen juttu, että onko se nyt niin kuin oikeasti ihan hirveän järkevää, koskettaako se sitten niin kuin mua täällä Suomessa, jos kirjoitetaan jostain ilmailujutusta toisella puolella maapalloa, niin sitä voi aina miettiä. Totta kai mä ymmärrän, että palstatila pitää täyttää, toimittajat tekee vaan työtänsä ja parhaansa tekevät, kukaan ei tee tahallaan virheitä, mutta niitä silti tulee. Joka tapauksessa mä halusin tällä videolla vähän tuoda esiin niin kuin omia tämmöisiä näkökulmia ja fiiliksiä tästä. Nykypäivänä, silloin aikaisemmin 10 vuotta sitten mä olin ehkä vähän ärsyntynyt, nykypäivänä mä oon aika neutraali. Mä en tämmöisiä niin kuin sensaatiohakuisia juttuja edes hirveästi lue ja sitten myöskin ammattilaisena mä oon 10 vuotta ollut tällä alalla, 7 vuotta lentänyt ja tosissaan valmistumisesta tulee 10 vuotta, niin nyt ei enää tavallaan välitä, että normaali ylösveto, mikä on täysin normaali proseduuri lentoliikenteessä, se ei ole vaaratilanne, siitä ei tarvitse tehdä raporttia, siitä ei tarvitse tehdä yhtään mitään, niin se ylittää sit uutiskynnyksen. Mä ymmärrän, että tavallisille ihmisille ja matkustajille se on hurja kokemus, mutta ammattilaisille se ei ole niin kuin oikeastaan mitään.
ihmeellistä, niin siitä sitten revitellään, niin mä en oikeastaan enää niihin reagoi mitenkään. Mä en lue niitä juttuja. Osaltaan sitten tämmöiset jutut voi ehkä lisätä lentopelkoa joillekin. Jotkut saa siitä lisää intoa, jos on muutenkin ilmailuihminen niin kuin minäkin, niin saa niin kuin halua lukea kaikki jutut niin kuin minäkin aikaisemmin tein. Mutta että se on media ja ilmailu on aina ollut semmoinen tavallaan mun mielestä semmoinen spesiaalisuhtautuminen. Toinen revittelee, toinen ehkä haluaa niin kuin laittaa vähän malttia peliin ja kertoo, että ei nämä asiat oikeasti ole tämmöisiä näin vakavia, että niistä tarvitsisi niin kuin juttua tehdä, esimerkiksi ylösveto. Tämä on se yhteiselo, mitä ilmailun ja median ammattilaisilla on toisten suhteen. Ja onhan siellä tosi hyviä ilmailutoimittajia Suomessakin. Esimerkiksi Jyri Raivio, todella laadukasta ilmailujournalismia, on tehnyt Helsingin Sanomissa aikaisemmin. Nykyisin hän taitaa olla eläkkeellä, mutta hyvin semmoinen pätevä kaveri, laadukkaat juttuja ja tosi kattavia ja analyyttisiä juttuja on hänen kynästään tullut aikaisemmin. Arvostan tosi paljon. Mutta siinä tällä kertaa tämä lentostoori vähän mun omia fiiliksiä ilmailusta ja mediasta. Ja nyt kun mä kuitenkin teen tätä mediatyötä tavallaan YouTuben välityksellä, sosiaalista mediaa ja sun muuta, niin mä halusin tästäkin muutaman sanasen sanoa. Kiitos kun tsekkasit tämän videon. Palataan taas asiaan ensi viikolla. Moro!